Högfors GST on kehittänyt kokonaisratkaisun kiinteistöihin, joiden ongelmina ovat suuret lämpöhäviöt poistoilman kautta. Lämmintä, noin 22 asteista huoneilmaa puhalletaan suoraan ulos taivaan tuuliin. Ratkaisu tähän ongelmaan on hybridi LTO-järjestelmä, joka palauttaa hukkaenergian takaisin kiinteistön lämmitykseen ja käyttöveteen hallitusti ja luotettavasti. Högfors GST Fiksu-palvelu on kokonaisvaltainen ohjausjärjestelmä talotekniikalle kiinteistössä. Energiaseuranta antaa asiakkaalle kuvan saavutetuista säästöistä ja järjestelmän toimivuudesta. Automaattiset raportit sekä valvomusta saatava informaatio mahdollistavat koko säästöpotentiaalin optimoinnin. Järjestelmän etähallinta on markkinoiden laajin. Laitteita voidaan ohjata ja asetuksia muuttaa etäyhteyden avulla. Esimerkiksi LTO-yksiköiden monipuoliset ohjaustavat mahdollistavat kesäajan viilennyksen ja aikaohjelmat poistoilman hallintaan. Näillä ominaisuuksilla saadaan asukkaille mukavuutta ja huoltokustannukset alenevat. Hybridi LTO on markkinoiden ainoa tehdastestattu modulaarinen kokonaisjärjestelmä, joka koostuu tehdasvalmiista moduuleista. Järjestelmän logistiikka on ratkaistu innovatiivisella konttiratkaisulla, jolla saadaan kokonaisuus toimitettua kohteeseen luotettavasti ja kustannustehokkaasti. Kiitos hyvän suunnittelun ja dokumentaation. Asentajien on helppo aloittaa asennus välittömästi kontin saavuttua työmaalle. Tämä kaikki tarkoittaa lyhyempiä käyttökatkoksia asiakkaalle. Hybridi LTO on paljon enemmän kuin pelkkä laite tai osatoimitus. Kokonaisuuteen kuuluu kokonaisvaltainen palvelupaketti kaikille energiahankkeen tekijöille ja loppukuluttajille. Kokonaistoimitus varmistaa onnistuneen energiansäästöhankkeen. Laajennettava ja päivittyvä lämmitysjärjestelmä on vahva sijoitus tulevaisuuteen. Hybridi LTO-järjestelmä on suomalainen laatutuote, joka on kehitetty yhteistyössä alan ammattilaisten kanssa asiakkaitamme varten.